Monorail. Monorail oli kyllä aika uusi. Tai sitä niinku jossain siellä kutosessa. Mä saan oikeesti mennä nukkumaan. Famous bearded cartoon creator incarcerated in a Peruvian jail. In other news, local citizens are outraged over the discovery of surveillance cameras throughout the town. We go now to City Hall, where Mayor Quimby is fielding questions from an angry mob. These miniature cameras are an outrage. Spying on our women's dressing rooms, bathrooms, and locker rooms is unforgivable. I think I speak for all Springfielders when I say, where is the sexy footage? In other unexplained news, strange black vans have been appearing all over town. Marge, that black van is spying on us. Oh, homie, you're so sexy when you're paranoid. What? You're sexy when you're paranoid. Let's do this thing. That's a fucking weird ass line. You're so hot when you're paranoid. I will take more. Do me when you're paranoid. When it's been a Can you come and get me? I'll pay you in back rubs. Hey, I found my lost nachos. Yo, wait. I didn't get my car. Look out! Se on sitä niin oikeesti, että mä piti tailgatea tota. What's happening? What's going on? Oh God, I realized I'm here. To follow it. Do not lose it. Do not destroy it. Se vaan ajaa kaikkia läpi. Proceeds to do the same. Say, oh, you're not the only one that can kill. Well, actually, no one kills. Don't eat beef. Alright. Eat deer. Moo moo. Moo. Tobacco. Stupid, sexy black van. Stop. Stupid, sexy Flanders. Ei tiedä missä He's going through the gas chamber. Oh my god. Joo, siis tää on huvittavaa oikeesti, että niinku nää joskus ajaa ihan päin persettä. It's so fun. Jos tois race, niin ei olis mitään väliä. Ne koet, että herjää mun etu. Niin. Tää ei näytä turvalliselta. Anyways. Oh my god! Te! You're not a very good driver. Yes, you are. Yeah, it's the Stonecutters. Ei Stonecutters se. We do. We do. Se ei ollut kauhean salainen enää. Päästiin kasvoille. Who holds up the Oh, electric Mr. car? Burns is behind all this. Evil spying is so like him, that wrinkled old monkey skeleton. We're number one! We're number one! We're number one! Hey, what's going on here? What's your doorbell? I've been advised by my security to stay indoors. That's amazing. I am busy improving our town. Yeah, sort of. I am busy improving our Krusty! house. Oh no. Oh my god. Like I didn't need that kidney. You don't need your kidney. Crusting. Rolling the wheel. Trusting around. Learn to drive, dumbass. Täällä on tää Stonecutter, mä näen. Siinä oli se jotain juttuja, mitä on pystyy hajottamaan. Joo. What? Joo, se on semmonen kortti. Eiks mä mukaan voi tuhot niitä autoa? Ihan näköjään. I wish I had a dog with a saddle. Jumalauta, nää on päin. Fuck you. Yep, They're hostile. they are. Oh yeah, I'm a Hopper with kung fu moves. I'm homering in it. I'm homering it. Ah, so good. Mitä se oli? Se oli ihan siellä kyrsky.
That was too Yeah! easy. Se on Mean I gotta get Aston more? Katteri ja se vala. Alright. Yep. I secret love code. to sit. Ja kyllä se on väärä tää se on kyllä ihan väärä musa, tää pitäis olla, se on se Stone Cutterin se laulu. Niin mä. Täällä joku Beethoven. Niin voidu. Klassinen musiikki voi toisiaan vähän ja leima. Hyvä ei nää oikein pysty käsittämään mitään näistä niinku Simpsons-musiikista näköjään. Eat my Se oli dust. teema siinä alussa. No joo. Entä siihen se jäi? Siihen se sitten jäi. That hurt. I'm trying to explore game. Where am I gonna put all these? Mä en tiedä korjaako toi oikeesti 100%, mutta kai se korjaa. Oh, Joo, what did kyllä se peanut? korjaa. Aivan, että Pinos! Ah, yes. I wanna see is there something secret here? There's a prison right next to this. Still oh no! Otto, please. Why is it here? Jäbä oli niin päissään, se ajoi koulubussit. Niin. A pretty enjoyable game. Jep. Ai niin, joo, toi. Se myös oli tuo. The Mafioso, joka... Hei, ton pääs. Oh, Willy! It's really... Willy! Moi! Ja mä muistan siellä vetoa... What's up? I got a bad case of haggis breath, so stand back, laddie. My name is Homer. In Scotland, I had a PhD in rioting. How's it? Nah. Oh, my delicate hands are chapped from cleaning the puke all day. What's up? Oh, it's a great day for beating up an English tough. Mä tykkään, mä en edes tajunnut itse asiassa, että mä voi oikeesti jutella. Ei kaikki varmaan. Ei. Olen positiivisesti yllättynyt. Joo. Niillä on varmaan joku 10 eri dialogivaihtoehtoja tai dialogiselistä, sit se varmaan repeattaa itseänsä. Mutta anyways, it's cool. Manu! Alien coins, apparently. The bus coins. Ei no, no alien coins. Look. No. It's the bus cola coins. Whoa! Okei. Okay. Wow. Mä en tiedä mitä tapahtuu. Wow. Wow. Wow, Homer, calm down. The bus cola. Is that all? No. Hei, tossa on toi. Chest pain! Yeah. Having chest pain! Complete the entire lap before 1000 auto-pin coins. Enter the freak 20 coins. Buy out 20, 60 coins. Piece of Okei, cake. ihan sama. Okay. Oh man. This is basically... Oh, fuck. I fucked it up already. No, you didn't. I have no insurance! Now I fucked it up. Oh, I swallowed my gum! All of you what? Oh. Se näytti ton suoraan, mä sanoin, oh really? Mut Se on hyvin omituinen tai... se nuoli oli hyvin omituinen. Just call me Air Homer! Air Homer, you can do it. Air Jordans, Air Homers. Watch it, buddy. Watch It's the out! worst town in America. Watch out, radioactive man. It's an Air Homer. I'm airing around. So where is the end goal in here?
Mä muistan, että varmaan mun pitää vetää koko paikalla kieppasta kokonaan. Vau. Toi bussi kiihdytti, kun se näkemällä tulos siitä. Nee. Can't let Homer win. Watch it, buddy. Oh my god. You do better. Oh shit. I can do it. You can do it. It's still good. It's still good. It's still good. It's Oh, still good. wow. And the Bork flies around. Oh, give it up, Homer. Mikäs tää on diesel? Nyt se tuli joku... Saattakaa isolla ja niinku jo... 8 siis Nothing lasts forever. Ehkä 7. Juurikin se vitu... Suggestions are free. Niin se becomes vegan. Koska siitä juurikin se vitu beef. You can eat deer vitu. Juttu on. Just a few more. Come Maali. on, Tuckers. On niitä I would like that when I got here. No mä veikkaan, että sun pitää vaan vetää se kieppi. The whole town over. So you're very close. I am evil Homer. I am evil Homer. You did it! Okay, that's a lawsuit. Almost. King of the Hell yeah! Oma aika. Paras aika. Ai niinku tässä tulostaulukkosysteemi. Cool. No, Mä pääsin leaderboardiin. Ah! You made money. Hyvä. Now I can buy stuff. Like a Homer. Go to the school. Siellä on juurikin se vitu. Niin joo. The Homer. Mä voidaan ostaa Buy a Homer. Moo Homer. Niin, himoläski Homer. Ja naurataan se. It's the pig! Toi passun Eikä parhain kombo vittu. Willy ja sitten toi vittu possu siinä. Oh my god. Se tuli vähän silleen, että... Joo, alright. En tiedä mitä olettaa, mutta... Positiivisesti... I'll buy the moo. Oh my god, Yeah! mä lautamaan leveä. Himoläski Homer! Himoleski Homer. Ja naurataan se. Ai nyt vittu. Look at that boy run! Jumalauta se kiinnittää the kid. Vedä se vittu se Grandpound. Get back here, kid! I'm gonna eat you. I don't like you. Kuin iso mä näytetään. Beat it, you bum. Ebin. I'm a Mönkky. mean speed thingy. Hell yeah. Fucking love this. Best money well spent. Jep. Okei, kello on ton verran. Pitää vähän näköjään alkaa niinku... Alright. Okei. Voidaan hyvällä mielellä lopettaa tää. Yes. I fucking love this game. Tää oli oikeesti. Vittu.